Mulle esitettiin pyyntö, että kuvaisin pienen videon delegoinnista. Se olisi tässä. Pyyntö oli mun mielestä erittäin hyvä, koska delegointi on todella tärkeä taito niin kuin toiminnassa, ihan niin kuin missä tahansa muussakin toiminnassa, että me saadaan se kokonaisuus toimimaan. Täytyy olla tilanne, että me pystytään joitain tehtäviä siirtämään toisilta henkilöiltä toisille henkilöille. Otetaan tähän 12 kuvitteellista hahmoa. Tarja ja Pekka. Tarjalla on tehtävä, jonka hän haluaisi delegoida Pekalle. Ja ensimmäisenä Tarjan täytyy kysyä itseltään, onko tämä tehtävä ylipäänsä mahdollista delegoida Pekalle? Ja tämä tarkastelu lähtee niistä taidoista. Vaatiiko tehtävä jotain semmoisia erityistaitoja tai erityistietoja, jotka Tarjalla on vain itsellään, joita ei pysty siirtämään Pekalle? Toinen on se, antaako tämä tehtävän delegointi arvoa Tarjalle itselleen ja vielä tärkeämpää, antaako se arvoa sille kokonaisuudelle, missä Tarja ja Pekka toimii. Meillä on täällä piste A, jossa ollaan tämä hetken tilanne, ja piste B, jonkinnäköinen lopputulema, maali, päämäärä, lopputuotos, mihin me halutaan päästä. Ja miten tähän nyt liittyy se tarmokaava? No, ensimmäinen on se tarkkuus. Tarjan pitää kuvata tarkasti se tehtävä Pekalle, sillä tavalla, että Pekalle syntyy suunnilleen samanlainen käsitys siitä, että mitä tässä nyt halutaan. Sitten on se aikataulu. Tarja määrittelee tälle tehtävälle tietyn ajanjakson, jossa tehtävän pitäisi tapahtua. Kolmantena tämän pitäisi olla realistista suhteessa Pekan osaamiseen ja ehkä myös realistista ylipäänsä niin kuin suhteessa siihen kaikkien kokonaisuuteen, missä Pekka ja Tarja toimii. Jos ei ole realistista, että maaliin B päästään esimerkiksi Pekan resursseilla, aikaresursseilla tai osaamisresursseilla, niin silloin tehtävää ei kannata siirtää tietenkään Pekalle. 4. mitattava. Erittäin hyvin auttaa sen tarkkuuden kuvaamisessa, jos Tarja pystyy tänne loppuun laittamaan jonkinnäköisen mittarin. Ihan selkeä, vaikka jonkun numeron. Haluan 500 vierasta siihen tapahtumaan. Tai että mä haluan, että tää on 10 lehdessä tää meidän lehdistötiedot. Ja ne on sitten helppo arvioida siellä B-pisteessä, että päästiinkö me tähän vai eikö me päästytään. 5. on se, että onko tehtävä olennainen. Voidaan esittää kysymys miksi. Miksi ylipäätään tätä tehtävää kannattaa tehdä? Jos tätä ei pysty Tarja perustelemaan Pekalle, niin voi sanoa, että tehtävä on todennäköisesti aika turha. Eikä sitä kannata ehkä tehdä ollenkaan, vaan pistää kokonaan se tämmöinen tehtävä pois ja lopettaa sellainen tekeminen. Ensimmäinen kysymys, onko ylipäänsä mahdollista tämä delegoida? Toinen kysymys, tuottaako se arvoa? 3. kysymys on se, että pystynkö minä luopumaan tästä tehtävästä? Pystynkö luopumaan sen suoritustavasta? Tähän keskelle liittyy kysymys miten. Tarja ehkä on tehnyt tehtävää aika monta kertaa ja Tarjalla on syntynyt tietynlainen tapa tehdä se asia. Siihen liittyy tiettyjä nuansseja ja tiettyjä tietoja ja monenlaista, minkä Tarja on oppinut hallitsemaan ja operoimaan sen kokonaisuuden. Siinä vaiheessa, kun delegoidaan se eteenpäin, Tarjan pitää pystyä luopumaan siitä. Pekka ei tee enää sitä samalla tavalla kuin Tarja teki. Pekka tekee omalla tavallaan sen tehtävän. Ja tää on ainakin mun osalta varmasti tuottanut, varmaan monen muunkin osalta, tuskaa siinä tehtävien delegoinnissa. Mistä taas Tarja ei luovu, mistä tapahtuu usein se toinen virhe delegoinnissa, on se lopputuleman vastuu. Tarja ei luovuta vastuuta. Tarja edelleen vastaa, että me päästään sinne pisteeseen B. Tarja ehkä pitää jollain tavalla sitten osallistua siihen työhön, pikkusen seurata Pekkaa ja arvioida matkan varrellakin, pääseekö Pekka sinne pisteeseen B. Jos ei pääse, ehkä Tarjan pitää auttaa jollain tavalla tai ohjata tai neuvoa tai jotain, että päästään pisteeseen B.
Tässä muutama ajatus nyt delegoinnista. Se on vaikea laji, vaikea johtamisen laji, mutta usein välttämätön, että se kokonaisuus saadaan toimimaan hyvällä tavalla. Jatketaan tavoitteen asettamista seuraavilla videoilla. Pysykäähän kanavalla ja ei muuta kuin tällä erää. Moi moi!